Moikka, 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 ihmiset, ihmiset, ihmiset. Ne on kyllä mukavan näköisiä. En tiedä. Mä en oo ikinä niin aikaisemmin niitä jauhomatoja oikein syönyt. Siis, että näytin tällä niin vähän niin öykylän näköisiä, mutta mukavia viakkareita nää on. Veikkari viekkareita, eikö niin? Siellä niitä nyt vähän menee, että mitenkä sattuu, mutta tietääkseni näitä niin monille lemmikeille niin syötetään, ja mä tulin siihen tulokseen, että mä saan liian vähän niin proteiinia. No, proteiiniahan saa tietenkin lihasta ja maitotuotteista ja tällaisia, mutta tää on mun mielestä tää on ihan jees tällä, niin jauhomatojen syönti. Ja sitten tuli muuten mieleen, että kyllähän ihmiset näitä matoja syökin niin aika lailla, siis niinku mitenkä Fear Factorissa, eli tuolla niinku pelkokertoimessa jauhomatoja ihmiset ovat syöneet ja niitä on pakotettu syömään, että saa joku 100 000 dollaria kautta euroa kautta mitenkä se nyt menikään, mutta mun mielestä nyt oho. No, niin, että katsotaanpa ne korkki nyt tälleen auki. Semmoinen, mitä mä tästä tuoksusta. Tää nyt ei ole ihan niinku tuoksu. Tää eikä tää ole mikään hajukaan, mutta siltä väliltä, miten se nyt ottaa sillä tällainen, että mitenkä tää nyt on tuolla noin, niin tuolla noin. Niin. Mutta semmonen noin, tuli semmonen pikku nälkä, että ei tästä nyt, mähän on niin laiha ihminen, niin mähän tuu tämmöstä yhdestä marostakin ihan varmaan täyteen, kun tässä on proteiini niin paljon, niin katsotaanpa se nyt, miten tää nyt sitten menee. No tää on varmaan rapea tämmönen. Joo. Sieltä ottaa sitten toinen tämmönen. Ei tämä nyt pahempaa. Otetaan kaksi tämmöistä. Pitäisi joskus tehdä semmonen kokkausvideo näistä ilkiäisistä, että mitä nämä nyt oikeasti edustaa, mutta kovin moni ei varmaan näitä syisi, mutta näin hyvä, kun mulle tuli nälkä. No vaan, jos mä sanoisin, että mitä näin niinku oikeastaan niinku edustaa niinku maultansa, niin proteiinipitoisia ensinnäkin, ja no, maitoa mä en paljon käytä, mutta jos mä silloin tällainen kofeiiniton kahvin juon, niin sitten joskus teetä, niin kyllä mä lisään siihen maitoa, mutta sen mä voisin sanoa, että mä en näitä muroihin, niin näihin muroihin en laittaisi maitoa ja sokeria, koska näissä maroissa, jauhomaroissa on aika makea maku. Ja no, aika tämmösiä luttainen näköisiä, mutta harmi, että ne on niin käynyt tällä, että niin kuin nisäkkäät on oikeasti, niin nisäkkäät on niin yleensä lisäkkäät on lihan syöjiä ja näin, niin mitäs tässä? Tuolla taitaa olla paskaa tuo perissä, mitä sen väli? Ja mikä näistä nyt koronarajoitteista, niin tää korona ja korona, mikä sen hemmetti, kun tuossa on muuten paska. Mä jätän tän muuten syömättä, tän maro. No, näkö olla tämmötteitä mukavia, luikerteviä, ihania, mukavia. Mä voisin itse asiassa, saanko mä santsata vähän sen? Mulla on vähän nälkä tässä, niin saanko mä santsata? Tää. Saanko santsata? Joo. No niin, no joo. Nää on tämmötteitä mukavia. Just otetaan noin.
Ja omatuja. No. No. Maku elämässäkin. En mä pysty enempää. Että niinku. Siellä ne on ne mutteita. Mukavia. Mukavia ihmisiä. Immeisiä ihmisiä. Joo. Ehkä nää on niinku. Ne ei oikeesti myös mä sanon näin mun favorite ruokaa kuitenkaan. Proteiinilähde, mutta ehkä nää on tarkoitettu jollekin muulle kuin meikäläisiä. Näin. Joo. Siellähän niitä on sitten. Mutta näin. Ei sinne mitään. Ja makuarvio. Vähän, joku vähän suolainen maku, mutta proteiinipitoinen. Ja tota, vähän makean puoleinen ja tota noin. Ei tässä nyt. Mitä mä nyt näistä nyt. Mä nyt viitti kaikkia nyt syödä. En viitti kaikkia näistä syödä. Että tota, näin. Näin. Ei sinne mitään. Näin. No that's it. Kiitos.